This is a Lion Prawn Beat production. Forsille. Ovilor pelaa kovaa Forsille vastaan. Peura katkaisee Saksman Ovilorille. Ovilor vaihtaa puolta ja löytää Emeni Ikepalloa. Hyvä nopea ratkaisu. Pelataan Opposen kautta edelleen toppareille. Ovilor nyt lähtee laidasta Pennanen vauhtiin. Rinnalla pallo haltuun. Pelaajahankinnoista enemmänkin. Lisäksi henkilökuvassa on Ropsin pelaajista Antti Ohkonen. Uralla Rops nappaa oikon pallon pois Ovilor. Ja jälleen hakee Emeniikelle sitä puolen vaihtoa. Nyt on Sumusalo ajattaa sen. This is a Lion Prime Beat production. Kotipelit, eli kuukauden tauko sitten lähestulkoon on. Nyt on jälleen pelaajilla sitten hyvä paine pääsee siinä puolittain irti. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tämä herra Ovilor on. Vierasottelusta HJK on pystynyt voittamaan 6. Ja hyvällä prosentilla HJK on myöskin viimeistellyt vierasotteluissaan tässä lähin. Tosiaan Hongalle Mäkijärvi pistää Hietikon vauhtiin. Hietikko liian kova kosketus. Aivan liian kova kosketus, muuten olisi ollut 2-1 siinä nimittäin. Nyt kyllä Ohkonen puuskutti tässä kohtaa. Niin Yeah,
tulee taustan ja tulee kyllä aika väkevästi, mutta sitten on Peyton Pilon välissä. Koko ei varmaa, Katsikas, Sadik. Hän on nuori pelaajat, jotka odotusarvot on. Hänestäkään ajatellut noin paljon tekee ekana vuonna maaleita. Pojapalo itse veikkaili ennen kauden alkua, että kyllähän se tyyppi oli. Tässä on Manström. Manström haastaa Obilorin ja Obilor pysäyttää Manströmin etenemisen. Määritalon puolustuksen apuna katkaisee tämän 3-3 maalitekijä Juho Lähde. Se oli lähteen tämän kauden kolmas maali. We'll be right back.